Pohjoismaisen kulttuurirahaston merkitys tavallisille, esimerkiksi suomalaisille, on siinä, että kuka tahansa, sekä harrastelija että ammattilainen, joka kulttuuria tekee, voi hakea sieltä tukea, kunhan tietysti täyttää nämä meidän tietyt kriteerit, joita hakemuksessa pitää olla, eli pohjoinen ulottuvuus ja sitten vähintään kolmen Pohjoismaan tai itsehallintoalueen mukana oleminen. Ja todellakaan siinä ei ole mitään semmoisia niin spesifirajoja, että mistä tahansa voi lähteä kokeilemaan, että mikä on meidän mielestämme kannatettavaa kulttuuria. Minä teen pohjoismaista työtä sen takia, että Suomi on yksi Pohjoismaa. On hyvin luontevaa, että me teemme yhteistyötä Ruotsin, Norjan, Tanskan, Islannin, jopa Grönlannin ja Färsaarien kanssa. Me kuulumme tähän perheeseen, nordistiperheeseen, niin voisi kai sanoa. Suomalaisten taiteentekijöiden pitää olla kansainvälisiä ihan senkin takia, että saadaan vaikutteita muualta ja oikeastaan vielä semmoinen näkökulma, että me Suomessa niin kuin muuallakin monissa maissa ympäri maailmaa ollaan liikaa ehkä tämmöisen amerikkalaisen valtakulttuurin alla ja on hyvin tervehenkistä elää lähellä juuriaan ja koska me kuulumme tähän pohjoismaiseen perheeseen, niin tämä kulttuuri ammennetaan täysin siitä.